Moikka! Mä oon Ulmi Ones Fibersin Laura. Tervetuloa mukaan! On ihan hirveästi asiaa ja musta tuntuu, että mulla ei ikinä aikaa kuvata, ei olisi oikeastaan nytkään, mutta nyt mä kuvaan ihan siksi, että muuten tätä asiaa on niinku kohta aivan liikaa. On taas mennyt tosi pitkään edellisestä kuvaamisesta tai no suhteellisen, siis varmaan melkein pari kuukautta. Tässä välissä on tapahtunut vaikka mitä. On ollut kässämessuja netissä ja neulemaratonia ja useampia verkkokauppapäivityksiä ja kaikenlaista mahtavaa. Mä oon neulonut ja oon saanut valmista ja sit mä oon aloittanut uusia ja purkanut uusia ja vaikka mitä. Niin katsotaan, mitä mä kaikkia nyt kerkeisin tänään esitellä ja jaksaisin esitellä, että tulisi jo jonkinlainen kokonaisuus kuitenkin. Aloitetaan valmiista töistä. Mä aloitan tästä, joka on mulla päällä. Tämä on Petiteknitin No Frills. Ja tämähän on tämä tosi simppeli raglan lisäyksillä tehty tämä niinku, tämmönen raglan paita. Ylhäältä alaspäin neulotaan ihan yhtenä kappaleena, ei tarvitse mitään poimia, että nämä aloitetaan tästä resorista ja kaikki tehdään. Tosi simppeli ja paljon tykätty malli. Mä muistan, kun mä oon edellisen kerran tän neulonut, niin koska tää on toinen mulle neulottu paita, sit mä oon neulonut ainakin kaksi lapsillekin vielä tällä mallilla, niin ensimmäinen, jonka mä oon neulonut, mä oon ajatellut, että on maailman pitkäveteisin neule, koska tässähän ei oikeastaan tapahdu mitään, mutta sitten tämä on myös, se on varmaan ollut erilainen niin kuin jotenkin elämäntilanne, koska nyt tämä tuntuu, että tämä on ihana, koska tässä ei tarvitse miettiä mitään ja kaikista parasta on, jos tähän on valinnut tällaiset langat, niin kuin minä nyt tällä kertaa. Silloinkin toki olin valinnut tämmöisen systeemin, mutta että tässä on siis mohairia. Ja sitten tässä on mulla nyt merinosinkku. Tää mohair on mun väriä ja mä värissä seepia. Ja tää merinosinkku on Primrose Yarnin sinkkua. Tää oli Gingerbread-niminen mun mielestä tää väri. Eli se pitäisi olla jouluväri, mutta ei tää kyllä kauhean jouluinen ole. Ei tässä ole juuri mitään jouluista. Tässä on ihanasti tämmösiä niin kun, se on semmoinen vähän beige ja sitten vähän harmaata se pohja ja sitten siellä on ruskeita ja vihreitä ja tommosia violetteja, speklejä. Ja se on tosi kaunis. Tykkään ihan hirveästi siitä, minkä näköinen se lanka oli. Ja sitten tämä mun mohair teki siitä vielä tämmösen niin kuin no sen seepian värisen, minkä värinen se on. Sehän on semmoinen vaalea punertava, ruskea tai rusehtava punainen, kumminpäin se ajattelee. Ja semmoinen epäväri, ihana semmoinen, no semmoinen väri. Niin se korosti sit sitä tässä Primrose Yarnin langassa. Tässä oli se, että mulla oli sitä 3 vyyhtiä, jossa oli 115 grammaa. Sitä sinkkuvahvusta, tai siis fingering vahvusta sinkkulankaa. Ja sitten oli mohairiakin 3 yhteen. Ja kaikkea mä aloitin. Ja sitten se Primrosein viimeinen vyyhti, jota joutui käyttää näihin hihoihin, niin no se näkyy tuossa ruudulla nyt aika paljon. Ei se onneksi silmään erotu juuri ollenkaan, koska mä raidotin ja mulla on tässä se mohair, mutta se oli siis tosi paljon vaaleampi.
samaan aikaan mä oon ne tilannut, oletan, että ne nyt oli samaa erää, tai jos ei ollutkaan, niin no, joka tapauksessa, niin ei se ei niinku oikeesti silmälle erotu edes noin paljon, että täältä on joutunut sitä tänne hihoihin raidottaan, mutta koska siis sehän ei niinku, tässä ei näy semmosia vaaleita niinku raitoja kovinkaan paljon, mutta sitten tässä hihassa, niin siellä on, se oli ihan selvästi semmonen niinku kauttaaltaan vähän harmaampi kuin mitä ne kaksi muuta vyyhtiä. Ja mä päätin, että vetän ne tonne hihoihin ja vähän niitä raidottelen, niin kyllä ne sinne joutuu hukkaan. Ja siis tälleen silmällä kun katsoo, niin ei se nyt niin sieltä näy. Ja se on tämmösten käsivärjettyjen ominaisuus, että siinä kohdalla varmaan on sit padassa mennyt värit vähän eri tavalla, niin siitä tuli tommonen. Mutta se ei tosiaan näy paljalle silmälle noin hyvin, ja sitten se ei myöskään minua haittaa. Voi, mä en kyllä muistanut punnita tätä, että mä voin koittaa punnita, kun mä en ole varmaan ollenkaan punninnut tätä vielä. Ja mä oon käyttänyt tätä jo ihan hirveästi, koska tää on ihan tosi huippu. Edellisen, jonka oon tehnyt itselleni, niin siinä se on vähän lyhyt helma. Ei, niin kuin, mä oon halunnut silloin tehdä sen silleen, että sitä voisi käyttää just mekkojen ja niin hameidenkin kanssa. Mä käytän aika vähän mekkoja ja hameita, ja sit se vähän ärsyttää, kun pitää housuja enimmäkseen, niin sitten että se on niin pikkusen lyhyt. Mutta kyllä se on ihan silleen, että mä oon käyttänyt sitä paljon, ja ihan niin kuin, se ei vaivaa niin paljon kuin monessa muussa neulessa, kun mulla jää lyhkäiseksi helmat, mutta tää on nyt aivan aivan sopiva. Tää menee ihan reippaasti tänne alas, ja on jotenkin tosi kiva, niin mä oon käyttänyt tätä ihan hirveän paljon. Sitten mä näytän, mitä niinku valmistui sitä ennen. Ensin mulla valmistui kaksi paria sukkia, joista toiset on näköjään vielä päättelemättä, mutta sehän ei haittaa. Nämä mun syyssukat valmistui jossain vaiheessa maaliskuussa. Siinä ennen neulemaratonia, niin nämä valmistui, kun mä ajattelin, että no, mä en saa näkkiä näppärästi tästä niin kuin yhdet puikot pois ja niin kuin yhden projektin vähemmäksi mä saan sitten aloitella. Tässä oli se Zauberballin semmonen lanka, ja en yrittänyt saada niin kuin semmonen crazy Zauberball, mutta mä en tiedä mikä väri se oli, mutta se on tää tämmönen, jossa on näitä värejä. Ei siellä toista samankaltaista niin kuin väriyhdistelmää mun mielestä oo, että kyllä sen aika helposti löytää. Tämmöset syksyiset, missä on paljon tämmösiä vähän niinku vihreitä ja mintunvihreitä ja rusehtavia, tämmösiä kellertävän rusehtavia sävyjä. Niin tämmöset ihan perussukat aloitin täältä varpaista, ja tein. En tosiaan tiedä, mikä tämän kantapään nimi on, mutta se on samanlainen kuin Leeni Hoimelan siinä Basket Case-sukissa. Mä en sano, kun mä otan siitä. Mä oon joskus siinä onnistunut ensimmäistä kertaa siitä ohjeella tekemään hyvän kantapään, joka osuu oikeaan paikkaan, kun tekee täältä varpaista aloittain. Niin mä teen samanlaisen kantapään aina, jos mä teen vaan niin kuin tälleen summittaisesti. Et mä nyt suurin piirtein jo osaan tehdä sen silleen, että mä osaan niin kuin soveltaa sen eri lankapaksuuksiin. Nimittäin tämähän on fingeringiä. Tämmönen ohkanen 225 puikot mulla on aina, kun teen fingering vahvusesta. Niin tässä on ne. Ja sitten tein mun merinosportista, ja siihenkin tein samanlaisen kantapään, kun aloitin kans täältä. Ja nämä on kans, niin kun, nämä on ilman ohjetta muuten niin kun tehty, että en oo kattonut mitään, niin sovelsin silmukkamääriä ja tein. Tää on se mun viime vuoden uusi jouluväri, ja tää on mun mielestä tosi ihana ja jouluinen. Ja nää on nyt niin hyvät, kun on maaliskuussa valmistunut syyssukat ja sitten joulusukat. Tää on väri I'll Be Home for Christmas. Ja tää on tämmönen, missä on
jotenkin tämmönen vanha vintage-joulutunnelma, niin kuin oli tietysti tarkoituskin, kun sitä väriä tein. Niin tämmönen. Voin mä näittenkin painoja tietysti kattoo, mutta alle vyyhti meni tietysti tätäkin, että ei tähän riitti yksi vyyhti hyvinkin. Mä teen 3 8 kokoisia sukkia itselleni. Niin riittää se yksi vyyhti. Joo, niin tämmöset tein. Ja nämä ahkeroin niin kuin loppuun siinä just ennen maratonia, että saisin näistä puikot pois. Koska mä en tiedä, mihin mä oon hukannut toiset 2.75 puikot. Mulla ei niin kuin, nää oli neulottu sillä. Ja mä en tiedä missä. Mulla pitäisi olla ainakin 2. Mut mä en löyhä kuin 1. Niin nämä ahkeroin silloin sit valmiiksi. Niin sit mulla oli tosiaan 2 paria sukkia valmiina ennen maratonia. Tätä tein maratonilla, koska tää valmistui vasta myöhemmin. Ja sitten tein myös tätä. Ja nyt näytän sitä väärinpäin. Ja tämä valmistui. Eli tämä on Isabel Kramerin. Olipas se iso. A Girl's Best Friend. Show. Varmaan aika monille tuttukin. Aika vanha ohje jo. Mä oon neulannut tän aikaisemminkin, mutta silloin oon tehnyt, se on siis varmaan silloin kun se ohje on julkaistu, niin mä oon heti kattonut, oi kun ihana, ja neulannut jostain. Olisikohan ne jotain Adlibriksen merinoja tai jotain. Ja siis niin kuin se lanka on kestänyt ihan hyvin, että siinä ei ole mitään, mutta niin kuin ne värit ei enää tunnu yhtään omilta. Niin mä oon ajatellut, että no, annan lapsille sen käyttöön, sen huivin, ja teen itselleni uuden. Ja nyt tässä värit tuntuu niin kuin semmosilta, mitä mä nyt haluan käyttää. No yllätys, kun katsoo tätä paitaa. Niin tää on ihana. Tästä tuli, mä pingotin tätä vähän reilusti, niin tästä tuli nyt tämmönen ihan hyvä niin kuin kaulalle laittaa, ja että tämän saa sidottua täältä vielä kiinni. Ja kun eniten mä käytän... Meni kurki-ikkuna ohi. Voi että mä rakastan kevättä ja lintuja. Niin eniten mä käytän hartiahuivina, niin tämähän on ihan reilu hartiahuivin kokone. Mut vähän mä mietin, että mä tekisin tänne ehkä niin kuin tänne. Jotta se toisi semmoista painoa ja vielä vähän niin kuin pituutta tuohon, että se on helpompi sitoa ja että se roikkuisi tälleen hyvin, pysyisi harteilla, niin mä tekisin ehkä tasselit tästä sitten vielä lopusta, mitä mulla on tätä. Mähän neuloin koko huivin BFL-sokista, siitä ihan fingering-vahvuisesta, missä on 425 metriä 100 grammassa ja siinä on 75% supervas BFL:ää, eli Blue Face Lesterin lammasrodun villaa ja sitten 25% nailonia. Niin tää tumma on väri Nocturne. Se on tommonen niinku liilaan taittava musta tai tumma harmaa tai tommonen. Mutta semmonen pikkusen niinku yön liilaväri. Ja sitten on sepia, mistä tykkään hirveästi. Ja sitten täällä on Freedom and Whiskey. Tää pitsissä oleva väri. Ja yhdet vyydit riitti kaikkia. Ja niitä jäi suurin piirtein tämmöset nöttöset. Olisikohan täällä ollut ne loput mun mielestä. Vähän pienemmät jäi jostain. Tuossa oli toi. Ei kun se onkin tuolla mulla menossa jo sukkiin se seepiä. Joo, mutta tästä jäi tämän verran, että tää oli ehkä pienin nöttö ja seepiäkin oli vähän niinku tämmönen suurin piirtein tämän kokoinen, että täysistä vyyhdeistä jäi tämän verran. Tätä on itse asiassa käyttänyt ihan pikkusen niihin mun Marlet Mania Legginseihin, niihin ne on värisiä, niin otin tästä vähän siihen sinne resoriin. Ja mun täytyy tehdä niitä resoreja vielä vähän pidemmäksi, että ne on mukavemmat käyttää. Mutta
pitää nyt miettiä, että kuinka paljon mä tarvin tätä niihin tasseleihin. Tasseleihin menee aika paljon kyllä lankaa. Että saisin vielä niitä resorejakin pidennettyä sitten. Mutta kun ehdottomasti mun mielestä tähän sopii, kun ei se voi olla mikään muu väri se tasseli. Että kyllä se pitää olla tämmönen tumma. No, sit mä koitan mennä nopsasti keskeneräisiin töihin. Niitä on tosiaan paljon ja mä oon aloitellut ja mä oon purkanut. Viimeksi varmasti näytin sitä paitaa, mitä olin aloittanut tuosta Worsted-kirjasta, sitä mitä neuloin siitä Giljotista. Mut mä purin sen. Jotenkin se sitten, ne värit ei ollut oikein siihen aseteltu, vaikka yritin laittaa niitä vähän eri järjestykseenkin vielä. Ja en mä sitten kuitenkaan. Mä haluan varmaan siihen vähän erilaiset värit sitten kuitenkin. Mutta kyllä mä sen paidan vielä joskus neulon. Mun täytyy nyt katsoa, että saanko mä siitä kirjasta tehtyä jotain muuta vai jääkö se vieläkin niin, että siitä ei ole neulottu mitään. Mun Maire-paita, tai siis mekko, niin Maire-mekko on fiksattu ehkä, saa nähdä. Se on vähän edistynyt, mutta ei kovin paljon, niin mä en nyt esittele sitä. Mutta mä voisin näyttää tätä tosiaan tätä keväthuivia, mistä oli puhekin. Tämähän mä oon viime keväänä aloittanut. Ja nyt ruvennut taas jatkaa edistämään. Tästä tykkään ihan hirveästi ja se on nyt ihan keskellä kerrosta, että tätä on kiva näyttää. Mutta tämä on tämä Anna Johanna Wild Child ja tämä on tosi kiva. Viime kerran jälkeen on siis tullut tämä ja tämä. Kyllä se aina etenee ja siis tässä ei ole mitään vikaa. Tämä on mun mielestä tästä tulee tosi kivaa, mutta mä vaan oon niin hidas nyt edistään tätä. Mä jotenkin, no tuo nyppykerros vei tosi kauan ja sitten niin kun, että sain siihen tsempattua itseni. Ja sitten nyt sen jälkeen on niin kun taas on tavannut ohjetta ja ihmetellyt, että mitäs nyt seuraavaksi tapahtuu. Mutta kyllä tää edistyy pikkuhiljaa. Täällä on ihan selvästi kissan tassu jo käynyt vähän ja saanut lankaa tolleen. No, tää virkkuu kukulla laittaa se piilo. Tässä on siis värit. Mäpäs näytän ne näin. Nää on ihanat. Tässä on värit Dawn. Nää on merinosokkia kaikki. Dawn. Wuthering Heights. The Lady of Shalott. Ja näistä yhdessä tulee kyllä tosi kiva. Mä vähän niinku nyt ehkä harmittelen sitä, siis tämä on tosi nätti ja söpö ja ihana. Jotenkin mun tekisi mieli nyt maalata tämä malli uudestaan. Et ehkä mä neulon tää vielä toisenkin kerran, koska siis on tää kuitenkin hauskaa tehtävää, vaikka tää nyt etenee hitaasti. Et mulla ei ole niin mitään tätä mallia vastaan tosiaan, että, tai mitenkään, niin kuin, eikä näitä värejäkään, että mä tykkään tästä, miltä tää näyttää. Mutta musta olisi vielä kiva maalata tätä jollain semmosella, että mä valitsisin tähän niin kuin pääväriin jonkun semmosen värin, joka erottuu tälleen, jonkun ehkä tasasävyisen kuitenkin. Ja sit mä valitsisin kirjavammat, niin kuin nämä kaksi muuta, no niitä on nyt ehkä helppo näyttää, että nämä kaksi muuta, vaikka näitähän raidotellaan kyllä tuon päävärin kanssa. Niin kirjavammat ja sitten semmoiset, että niissä ei olisi niin suurta eroa keskenään. Mä en tiedä, miten se toimisi. Mun täytyy nyt katsoa, koska nythän niitä laitetaan täällä yhteen. Et mä pitää katsoa, että miltä sen näyttää ja muuta. Mutta olisi niinku tosi hauska tehdä enempi semmoinen niinku maalaileva vielä tästä. Posti tuli ja heti. Hämmästyin hirveästi tätä hommaa. Joo. No mutta en mä tiedä, oliko mulla tästä nyt sen enempää
sanottavaa. Tätähän neulotaan tosiaan tälleen eestakaisin. Tää ei oo aina oikeeta vaan, koska tässä niinku tehdään, niinku, kun neulotaan yhtä väriä ensin näin, niin se neulotaan oikein. Ja toinen väri kun tullaan, niin se neulotaan nurin. Ja niin pitää samasta suunnasta, että niitä pitää välillä lykkiä niitä takaisin sen tämän briossin takia, mitä aina täällä välissä on. Ja tosiaan sanon joka kerta, tämä ohje on kirjoitettu niin hyvin, että ei tämä nyt ehkä ihan aloittelevan, joka ei ole ikinä neulonut yhtään mitään, niin semmoisen neulet tämä ei nyt ehkä ole. Mutta hyvinkin vähillä taidoilla tai tiedoilla voi pärjätä, koska se ohje on kirjoitettu niin hyvin. Siinä on ihan silmukka silmukalta, niin siinä ei niinku, jos sitä seuraa, niin ei me hukkaan. No ihan ja nää kukat. Mun pitää nyt tehdä nää, kun mä kaipaan kukkia. Sitten näytän toista kukallista. Tämä on Amy Christophersin Press Flowers. Ja tämäkin etenee, mutta vähän hitaasti. Nyt tää on vähän tyssännyt tähän, koska nyt tämä on nyt niin lyhyttä, mitä teen, kun teen tässä etukappaletta, ensimmäistä kylläkin. Ja tämä on nyt tehty tänne. Ja nyt se pitäisi niin kuin mitata, että siinä tulee tästä kainalosta on oikea mitta. Ja sitten tehdään tänne vielä jotakin. En muista, mitä sinne tehtiin, mutta se pitääkin ohjeessa lukea. Ja nyt sekin on keskellä tällä puikkoa. Hirveän helppo näyttää. Mutta näin pitkällä se jo on. Ja ihan kohta saa tehdä tämän etukappaleen jälkeen tehdään takakappale. Ja sitten tehdään vielä toi toinen etukappale. Oletan, että sit poimitaan varmaan hihasilmukoita ja tehdään niitä hihoja. Mä yritän tehdä tätä valmiiksi, koska mä kyllä haluaisin tän kevääksi, mutta tää nyt on kevät tässä näin ja saa nyt nähdä, että ehtiikö tämä nyt mihinkään. Mutta se käy muihinkin sitten keleihin ja vuoden aikoihin. Mä tökin tätä pöytää välillä ja katsoin, että toi tärisee toi pomerno. Sori, toivottavasti ei ole laiva-efekti. Joo. Tämmönen. Mua jännittää, että tuleeko sopivan kokonen, kun alhaalta tehdään ylöspäin, niin jotenkin musta tuntuu, että pieleen varmaan menee, mutta kyllä mä yritän tehdä oikein. Ja tää varmaan aukee tää kuvio vielä vähän sen sitten kastellessa. Tämäkinhän on tämmöstä. Tämä on niin kuin mosaikkineuletta, eli siinä neulotaan kanssa vaan niin kuin yhtä lankaa kerrallaan ja nostetaan noita silmukoita, niin sitten saadaan aikaiseksi tällaisia kuvioita. Ja hirveän yksinkertainen kuvio kylläkin tämä, mitä tässä toistetaan. Tässä on myös mun seepia Merino Sportissa. Sitten tämä on Primrose Yarnin tämmöistä. Mikähän tämä mahtoi olla tämän pohjan nimi, en mä ikinä muista sitä, mutta tämmönen, niin kuin joka näyttää tämmöiseltä käsin kehrätyltä, vaikka siis on kyllä ihan kehrätty. Onkohan tämä, niin kuin, että villa on värjätty ja sitten se värjätty villa on kehrätty. Tai siis täytyy varmasti olla. Sitten mä näytän näitä uusia aloituksia, koska ei kauheasti ole edennyt mikään muut vanhat sitä selitakkia. Mä oon taas pikkusen edistänyt, mutta kun siinä on menossa se semmonen palmikko, niin vaikka mä oon istunut sen kanssa pitkään, niin se ei oo kuin yksi kerros. Voi ei, kun mä nostan teekuppia, niin sitten tuo tärisee. Anteeksi. Tämä on vähän turha hepponen pöytä tähän. No, niillä neulemaratonin, niin kuin mulla oli tällä kertaa semmonen, tai viimeksi semmonen, niin kuin, että aloitettaisiin viikonloppuna 3 neuletta ja sitten siinä tuli just mutkia matkaan, koska mulla oli puikot kiinni ja ohjet puuttu ja oli vaikka minkälaista sekoitusta, niin mä en kerinyt aloittaa kuin yhden neulen, joka on vieläkin vähän kesken, mutta aina välillä sitä edistän, nimittäin aloitin Another Mohair Beanin
tämmönen hennaketonen, eikö olekin, tämä I'm So Wool-tilin takana. Ja hänen ohjeella siellä Instagramista löytyy hänen tämä ohje. Ihan sieltä pystyy katsomaan. Ja ajattelin nyt tehdä, mä oon tehnyt I'm So Mohair Beanie, niin ajattelin tehdä nyt tämän toisenkin, tämän, missä on kaksi oikein kaksi nurin joustinta. Tässä on mulla kans se seepiä. Mä oon niinku ihan hirveen tylsä, se jatkuu vielä. Olen tosi pahoillani. Tässä on sekä tämä mohair että tämä merinosokki, niin on tämmöset kakkoslaatuiset kerät. Mutta eipä se siinä juurikaan näy, niin teen tästä pipo. Koska mulla ei ollut siis mitään, ei, mulla on vähän hassut pipot, kun ne ei oikein käy mun huivien kanssa tai toisinpäin. Että mulla on niinku huivit käy oikein pipojen kanssa, niin ajattelin, että tää nyt voisi vähän ainakin auttaa sitä tilannetta. Ei mulla tästä nyt oikeesti ole mitään sanottavaa. Tämähän on 3,5 mm puikoilla tätä neulon ja tämä pitäisi tehdä pitkästi. Olikohan se 40 senttiä tätä tuubia ja sitten sen jälkeen tehdään tonne kavennukset. Niin minä teen tuubia ja sitten teen kavennuksia. Tää on vielä tuntunut ihan fiksulta. Nyt toivottavasti vapuksi lämpenisi sen jälkeen, niin kun, että toukokuu olisi lämpimämpi jo. Mutta on saanut kyllä ihan ollut lumisateita, niin ihan hyvin on tuntunut, että pipo on ihan fiksu vielä neuloa. Ja aika vähän aikaahan se lämmin on, että sitten sitä taas tarviin. Sitten nämä nyt ei ehkä ole missään fiksussa järjestyksessä, mutta otetaan tämä. Tämä on itse asiassa viimeisin aloitus, mutta otetaan se silti hämää väriä. Tosiaan tähän nyt menee sitten sitä jämää tuosta huivista. Tämä on sitä BFL-sokkia värissä seepia. Ja tänne tulee BFL-sokkia värissä Debussy, joka on siis tämmöinen. Mä oon näillä väreillä haaveillut Jonna Kapelan pientaressukista jo pitkään. Silloin kun se ohje joskus julkaistiin, niin vähän sen jälkeen mä hoksasin, että tää olisi aika mahtava. Koska sitten kun tähän tehdään niitä, kirjoitan niitä kukkia, niin oispa mahtava, että se niiden kontrasti olisi aika pieni, että vois käyttää ehkä tätä. Ja mahdollisesti ehkä tätä sitten vielä kans siihen. Tää on Living Like Robin Hood ja tää on nyt siinä tumma Living Like Robin Hood, kun tää on sitä jakkisukkalankaa. Niin tällä voisi olla hauska tehdä myös ja sitten tosiaan tällä. Tämä mun paletti nyt on näköjään ja mä oon nyt tosi jotenkin fiksoitunut näihin väreihin. Tehdään sitten ihan kunnolla näitä. Ehkä tää sitten kohta kyllästyttää mua ja sitten mä vaihan nämä joihinkin muihin ja taas sitten teen ihan hirveästi. Aikaisemmin mä teen aina sitä vihreää woodsia ja se meni nyt vähän ohi, niin ehkä mä nyt teen sitten näitä vähän aikaa ja sitten tää menee ohi ja teen sitten jotain muita, kun saan sen pois systeemistä. Mutta nyt on vasta ehtinyt just vaihtaa tuon värin ja nyt alkaa tähän tekemään sitten sitä muuten, että tässä on tuo varreresori on tehty ja noita, niin teen kahta yhtä aikaa ja 225 puikoilla ja tosiaan ne on sitä BFL-sokkia nämä molemmat, niin tästä on tulossa tosi herkät ja kauniit. Mä olen ihan vakuuttunut siitä, että ne on sitten ihanat sukat. Sitten toiset sukat on kans aloittanut. Nää tulee lapselle. Oho, tää on ihan miten sattuu. Aloitin, mulla on tätä Diecat Studion sukkalankaa, tätä kotimaista, missä on villaa ja nailonia. Niin tätä kauhean ihanan värin. Tämähän on Baby Yoda-niminen, eikö ollutkin, tehän varmaan nyt vastaatte mulle sen. Tämä väri, ihana ne on. Mä lapselle kysyin, että minkä väriset sukat tehtäis. Ja sit hän näytti semmoista, kun mulla on sitä Diecat Studion semmoista kuitua kans, missä on kaikkia iloisia värejä.
Niin semmoista tuollaista. No se ei oo, että vaikka mä kehräisin sen, niin siitä ei tuu sukkalankaa. Että, mutta mulla on muutama vyyhti tämmönen tilattu samalla näitä sukkalankoja, niin sitten ehdotin, että josko niistä joku, ja hän valitsi tämän. Aion tehdä myös esikoiselle, nämä tulee Kuopukselle, niin aion tehdä myös toiset sukat sitten esikoisellekin, kun meillä on taas kaikki sukat loppuja. No, joistakin puuttuu pari, ja sitten suurin osa on jäänyt siis kerta kaikkiaan pieneksi. Tämä näyttää jotenkin hassulta. Mä nyt vaan aloitin tuolta kärjestä ja sitten kuvittelin, että tuon sopiva määrä silmukoita, mutta olisiko siinä liika vähän, että tämä on sen takia liika puikulan näköinen. Mutta kyllä se nyt jalkaan menee, niin eikö se mitään haittaa. Mutta tähtään koko on 30 ja katsotaan mitä tulee. Niin. Mutta söpövärinen ja sopii nyt tähän vapputekemiseksi. Lankana jotenkin, siis tää on ihana työskennellä ja tää on tosi kaunis tää väri ja tykkää hirveästi, mutta mun mielestä niinku vähän hassu tämä, että siitä tulee tämmöstä niinku, miksikä mä niinku kuvaisin, siis on niinku tommoista, niinku se näyttää reikäiseltä, vaikka tässäkin on 225 puikot, et mä en tiedä pitäisikö tää niinku olla vielä pienempi, mut kun se ei niinku tunnu siitä, että kun täällä on kuitenkin aika tämmönen niinku paksu, et se on niinku vähän niinku se olisi vaan, että se takertuu vaan tolleen, niin että siihen jää vähän tommoista väliä, en tiedä. Mä nyt oletan, että lapsi ei kerkeä käyttää näitä puhki, koska ei meillä lapset tehi sukkia puhki kuluttaa. Nehän vaan niin kuin jää pieneksi aikaisemmin. Niin sillä ei nyt ole ehkä niin merkitystä, mutta mietin, että kun mä haluaisin itsellenikin tehdä tästä langasta sukat, niin sitten, että miksi se tekee niin kuin tämmösiä. Vähän niin kuin se silmukka näkyisi jotenkin tosi paljon, tai niin kuin mulla olisi siellä nurja silmukka joka välissä, tai tiedättekö tälleen. Niin tää on vähän omituinen. Ne ole pintaa jotenkin jännä, mutta ehkä se siitä, kun sitten kun jos kastelee ja täyttyyköhän se sitten, pörhistyykö tuo sen verran, että se täyttyy nuo railot. En minä tiedä. Mutta en ole ennen tätä lankaa neulonut, muistaakseni ehkä. Onkohan mä oon ehkä samankaltaista nyt, kun mä rupesin miettiä, että mistä kehräämällä tätä ehkä tulee. Miksi mä en muista, että tämmöstä olisi? No, tää nyt joka tapauksessa tekee näköjään tälleen. Ehkä se voi olla käsialajuttukin tai tosiaan tarvisiko olla pienemmät puikot vai mikä. En tiedä. Mä vilautan tätäkin. Tämä, mistä minä kaivelin näitä kaikkia näitä ja muita, niin mä oon kerännyt tänne tämmösiä. Täällä on tämmösiä sävyjä. Tämmösiä. Hyvin luonnonläheisiä ja samantyyppisiä. Ja joo, mä oon ennenkin kerännyt lankoja tähän ja mä oon ennenkin aloittanut tätä ja en oo neulonut valmiiksi. Mä haluaisin penguanon. Ja nyt mä oon aloittanut uudestaan. Mä oon joku vuosi, ei se mun mielestä ehkä viime vuonna ollut. Tai sit se oli viime vuonna. Viime vuonna tai toissa vuonna mä oon aloittanut penguanon ja mä oon jättänyt sen kesken. Koska ei ne värit sitten, siis mulla oli se visio oli semmosesta, että mä oon nähnyt niin kuin yhden tosi upeen version. Mä olisin halunnut tehdä samanlaisen niin kuin tyyliltään. Mutta ei ne ihan, ne värit näyttänyt tietenkään ihan samalta. Ja sitten mä rupesin niin kuin ajattelemaan, että tää on ehkä liika hempeä. En mä tiedä. Mä en ehkä ole niin hempeä. Kuitenkaan. Siis, tai että se, siitä olisi tullut varmaan upea, mutta olisinko mä käyttänyt sitä? Että olisiko se sitten ollut mulle kuitenkin liian hempukka. Mutta nyt mä olen aloittanut uudestaan. Ja tässäkin on nyt sepiaa.
Ja sit täällä on Living Like Robin Hoodia. Mulla on nyt yhdessä niinku tätä. Ja no jotain. Tämän tyyppiset tässä neulottu yhteen tähän. Ja kyllä mä luulen, mä meinaan, että takakappaleessa olisi tämmönen. Sit saisi johonkin tulla erikseen niin kuin vaan tämmöstä. Ainakin sitten niihin reuna semmosiin. Mitenkä se sanottais, kun siinä reunassa on semmoset makkarat. Siellä niin kuin niin, semmosia ainakin nämä. Ja hetkinen, ei kun mä oonkin ottanut tuohon tämän lopun, mitä jäi tästä paidasta. Niin se onkin tossa, niin kuin nyt tuossa takakappaleessa. Mut sit näitä ja näitä varmaan niin kuin. Tässä on Debussy, DK-vahvuinen, toi silkki ja DK siis. Niin tämmösiä voisi laittaa niihin makkaroihin. Ja sitten mulla on tämmöstä itse käsin kehrättyä tämmöstä. Niin tätä olisi kiva laittaa, se sopisi väreiltään siihen tosi kivasti. Niin ajattelen vähän sitä, mut saa nyt nähdä. Ja sit mulla on myös tosiaan semmoista vähän vaaleampaa mohairia. Täällä on, tää on ihan mohairissa nyt tämä pallero, mutta tämmönen Blood of My Blood palleroinen. Niin voisi sitäkin käyttää. Mutta tää on nyt ihan eri paletti kuin mikä se oli se mun aikaisempi. Niin jos tästä nyt tulisi, koska mä haluaisin. Ja musta olisi kyllä kiva tehdä lapsillekin. En mä tiedä käyttäisikö he. Saattais käyttääkin, mutta eihän se niinku ehkä kauhean käytännöllinen oo niinku lapsille semmoiseksi vaatteeksi, että ei sitä mihinkään haalarialle tai takin alle tai niinku mihinkään semmoiseen saa, että se olisi niinku just kotoiluun ja kesäkulkemiseen ja semmoiseen niin pystyisi laittaa, mutta niin kuin, että eihän se ole mikään semmoinen niin kuin välivaate mitenkään. Mutta tällä paletilla, mitä tuumaatte, olisiko se hyvä? Ja niin varmaan kyllästyttävää katsoa tätä videoa, kun tässä on pelkästään näitä samoja värejä. Nyt lupaan näyttää kuitenkin jotain vähän erilaista. Tämä on nyt viimeinen keskeneräinen työ, mitä mä näytän. Tarkistin vaan, että ei nyt oikeesti ollut jotain muuta, mitä mä en ole vielä näyttänyt. Tämä villapaita on tribuutti. Tämä on nyt niinku, tämä on nyt mun tämmönen opiskelun paikka. Ja mä laitan tähän ainakin nimen, mä harkitsen laitanko kuvankin, koska siis haluaisin antaa kaiken krediitin tästä nyt tälle Insta-tilille, minkä tähän kirjoitan. Ja niin kuin mielellään jokaisen kuvankin, mutta mä en halua myöskään rikkoa hänen kuvantekijän oikeuksia niin kuin vaan nappaamalla sitä kuvaa ja liittämällä tähän, mutta mä nyt harkitsen kummin mä teen. Mutta jos ei ole kuvaa, niin sitten käykää katsomassa sen Insta-tilin se paita, koska tästä nimenomaan tämä on niin hieno toi versio, ja tästä mun ei tule niin hieno, mutta tämä on mun oppimateriaali. Mä opettelen kirjoneuletta, mä opettelen maalaamaan kirjoneuletta ja näkemään kirjoneuleet uudella tavalla, koska mulla on niinku muutamia semmosia instatilejä, just toi ja sitten esimerkiksi tämä Yoma Fiber Artsin. Mun mielestä se on sen niminen, mä kirjoittaa senkin tähän. Niin sen, hän on värjeri. Niin ne niin kuin paidat, mitä he tekee, niin se on jotain käsittämätöntä ja uskomatonta. Ja miten he näkee kirjoneuleet niin ja värit niin. Ja mä haluan oppia. Joten tämä on nyt tribuutti. Eikä se ole ihan niin hyvä kuin se alkuperäinen, mutta kuitenkin. Tämä on A Game of Cricket-paita. Ja jos tätä käy katsomassa, niin se kuva alkuperäinen on ihan erinäköinen. Siinä on, se on kaksivärinen kirjoneule paita. Siinä on tumma. Tummalla lähtee täältä ylhäältä resori ja sitten kirjoneule. Ja sitten vaaleampi semmoinen, joka jatkuu tonne alas.
niin kuin yksivärisenä. Ja se ei tosiaan ole näin maalaileva ja kirjava kuvio, vaan se on semmoinen hyvin selkeä linjakas. Tosi kaunis sekin, että siinäkään niin kuin ei ole mitään vikaa, voisin tehdä myös sillä tyylillä joskus. Ja ehkä pitäisi tehdä enempi omilla väreilläkin joku kerta. Tai siis onhan nämä minun omia, kun minä olen nämä värjännyt, mutta niin kuin vielä niin kuin mulle tyypillisimmällä. Mutta minä halusin nyt tehdä ihan nimenomaan samantyyppisillä kuin se mun referenssikuva. Eli tää on nyt tämän näköinen. Mulla on tässä Mohairino singleä. Pitäisikö mun panna tää ihan päähän? Mohairino singleä näiden lankoina. Neljässä eri värissä. Tähän nyt mulle tulee vaan neljä eri väriä. Mä luulen, että siksi tästä ei tule nyt ihan sama juttu vieläkään, että mun täytyy vielä treenata jollain muulla mallilla enempi ja tehdä vaikka tommosilla omilla väreillä. Mä luulen, että tämä kuva, mitä minä nyt niin kun katson, niin siinä on käytetty jotain fingering-vahvusta plus mohair, eli siitä on tehty paksumpi kuin tämä ohje fingeringille. Mutta mä nyt ajattelin, että koska mulla on tässä tämä pörrö, tulee tästä itsessään tästä langasta. Koska tässä Mohairino singlessä on 44% kidmohairia, niin tähän tulee pörrö kuitenkin. Ja tästä tulee jo aika paksua senkin takia, että tässä on niin monta säijettä, että tehdään kirjoneuletta. Ja nyt on opiskellut tähän, käyttänyt sekä sitä, että missä kohdalla värit vaihtuu, kuinka niitä vaihellaan, miten korostetaan eri kohtia, vaihellaanko tätä lankadominanssia jotenkin, että päästään tiettyyn lopputulokseen. Ja täältä nyt alkaa tähän tulee semmonen vähän niin kuin oranssimpi kohta. Täällä on mulla Aslan tulossa, niin siihen tulee semmonen niin kuin yksi tämmönen kuviokerta vähän semmoisella oranssimmalla. Tässä on nyt väri, tää pohjaväri on mulla Weeping Angels. Ja sitten tähän tulee ja sitten nämä muut värit on Battle Poetry ja tää on Silent Night. Tämmönen oikein sininen ja oikein tämmönen. Tämmösiä tummia sävyjä, intensiivisiä sävyjä. Mä olin ajatellut tämän tilalle Fly-väriä, mutta sehän nyt ei ollut ollenkaan oikea sävy siihen, mitä mä yritin katsoa. Se on aivan liian kirkas, niin mä aloitin sillä ja purin pois ja sitten vaihoin tähän toiseen. Ja sitten tosiaan tähän tulee viimeiseksi sit vielä tämä Aslan tänne. Joissakin kohdin joutuu tehdä kolmellakin värillä vähän sen. Mä pahoillani, niin kun nää on nyt tuossa pöydällä nuo kerät, niin tää tärisee. Jossain kohdissa joutuu tehdä kolmellakin värillä, niin kuin nyt, kun tää tulee tänne ja tuossa vielä jatkuu tuo. Mutta sitten useimmiten kuitenkin vaan kahdella, ja se on vähän helpompaa se kirjoneule nyt, että on yrittänyt silleen katsoa. Vielä pitäisi ottaa se tosiaan, että olisi vielä erikseen mohair, niin sillä voisi vielä maalata enempi. Että mulla tulee varmaan nämä, niin kuin siksi ne näkyy vähän enempi ne värinvaihtokohdat ja muut, koska mä en oo. Ja tuossa yhdessä silmukassa meni kyllä lankadominanssi varmaan väärin, mutta anyway. Nää on nyt niin kuin harjoittelua, koska siis kun lankadominanssikin on ihan tuttu juttu, mutta niin kuin se, että mä voisinkin käyttää sitä niin, että mä vaihdan välillä toisinpäin, jotta mä korostan eri asioita, niin sitä mä en yleensä tee. Yleensä mä päätän, että no tämä on pohjaväri ja silloin se kuuluu olla tossa ja sitten taas niin kuin tämä kuvioväri, niin sen kuuluu näkyä sieltä. Mutta nyt mä niin kuin pelaan sillä myös, että mikä väri milloinkin näkyy. Että välillä niin kuin tämä vaaleampi dominoi, eikä tämä tumma, ja sitten taas toisinpäin, niin kauhean jännittävää.
En ole ennen ollut tämän suunnittelijan ohjetta. Tuntuu vähän oudolle, mutta ei ole vielä ollut mitään ongelmia. Että se on vaan niin kuin se ohjeen kirjoitustapa on erilainen, niin on jännittävää nyt tehdä sitä. Ja tietysti myös se, että mä oon nyt joutunut välillä sit kaavioistakin niin kun, ottaa tämmöisiä screenshotteja ja sitten vaihtaa kuvan muokkausohjelmalla kontrastit nurin perin, että mun on helpompi seurata, että millä värillä mä oon tekemässä mitäkin. Ja sitten taas on kääntänyt ne kontrastit toisinpäin johonkin kohtaan. Ja tää on niin kun nyt, tää on ihan tämmönen jännittävä projekti, mutta tätä on ollut kauhean kivaa tehdä. Tää on jännittävää. Ja kyllä mä luulen, että nämä värit mulle ihan passaa. Eikö se nyt näyttänyt ihan hyvältä? että kyllähän se nyt käy kuitenkin, vaikka se... Tää on kylmempi paletti ihan selvästi kuin mitä mulla yleensä on, mutta mä luulen, että se auttaa toi, että siellä on toi Aslan vielä joukossa, kun se on niin taas överilämmin. Niin, eikö se ole ihan hyvä? Esittelen nyt, mulla on iso määrä lankaa, siellä on vain yksi osa siitä, niin, ja sitten vähän kehruukuitujakin, mitä kaikkea verkkokauppaan on niin kuin tässä välillä päivittynyt. Ja ihan kaikkea mä nyt tietenkään voin näyttää, mutta jotain esimerkkejä vähän joka jutusta, mitä on tullut, niin ruvetaan käymään niitä läpi. Ikaksi mä näytän tätä lankauutuutta, mikä tuli joku aika sitten, no niille keväisille kässämessuille netissä. Tää on BFL Sock DK lankaa ja tää on tämmönen lankojen työhevonen. Tää on siis melkein yhtä pehmeää kuin merino. Tää ei paljon merinolle kyllä kalpene, mutta tää on vielä niinku paljon kestävämpää, yhtä lämpöistä mun mielestä. Yhtä hyvin värjäytyvää ja ihan mahtavaa. Sekä sukkiin että sitten niin kuin mä ajattelin kaikenlaisiin semmoisiin paitoihin ja takkeihin, jotka haluat ne kestää hyvin käyttöä. Tässä näyttää kaikki palmikot tosi kivalta. Ja niin kuin onkin vähän haaveillut, että tekisin palmikkotakin. Mä oon miettinyt mulla on se kontrasteja-kirja, se Meiju KP:n kirja, niin sieltä siellä olisi palmikkotakki esimerkiksi, joka sopisi tosi hyvin tälle, niin pitäisi valita vähän väriä ja miettiä, mikä on se tyyli, mitä haluaisin tehdä. Niin. Tässä on 225 metriä 100 grammassa ja mä tein näitä montakin väriä, 10 väriä muistaakseni. Täällä on sekä näitä kirjavampia että sit näitä tasasävyisempiä. Tässä on Waiting for Henry, Freedom and Whiskey ja Sepia. Ja sitten täällä on esimerkiksi nää. Täällä on Nocturne, Woods ja Literary Society. Ihana. Ja vielä muitakin värejä on. Täällä on Dandelion. Yksi väri vaan on toistaiseksi loppuun myyty ja teen sitä kyllä lisää ja teen varmaan muitakin värejä joskus, mutta sitten kun kerkeen, tää ei ole nyt ihan heti seuraavana mun listalla taas uudestaan, että kannattaa sillä käydä nappaamassa niitä värejä, mitä haluais nyt itselleen, kun sitä tässä kohtaa on siellä saatavilla. Kaikkihan mun värit on just se, että kun mulla on niin paljon erilaisia lankoja ja erilaisia värejä, niin silloin kun niitä on, niin niitä kannattaa ottaa, koska muuten saattaa niitä joutua taas hieman odottamaan. Toki pyytämällä aina mä nostan värjäyslistan kärkeen asioita, että sillä tavalla nyt ei ole niin katastrofi. Mutta jos tuntuu, että jotain on kaivannut, niin aina kannattaa se ottaa sieltä silloin kun sitä on, koska sitten saattaa mennä vaikka vuosi ennen kuin mä ehdin värjätä sitä uudestaan sitten. Niin sillä sanon.
Sitten niille messuille tein myös ison päivityksen näitä tweed-lankoja. Tämmösiä Donegal nyppylankoja. Näytän nyt tästä muutamia. Tässä on Donegal DK:ta. Näitä oli, sävyjä oli vielä vaikka kuinka paljon enempi. Mutta muun muassa näitä on hirveän hyvin nyt saatavilla siellä verkkokaupassa. Näissähän on ihania nämä nypyt. Oi, oi, mä näytän näitä. Täällä on esimerkiksi Boots ja Nightingale. Näissä nyt mä en siksi näytä näitä, että vaaleissahan nämä nypyt, täältä erottuu nämä tummat. Ja tummassa nämä vaaleammat erottuu paremmin, vaikka toki molemmissa on molempia. Ja nämä on tosi ihania, tosi pehmeitä. Tässä on siis täyttä merinoa muut, paitsi nuo nypyt, niin ne on viskoosia, että ne ei värjääntyisi. Ja tässä oli myös tämmöisiä tasaisempia ja sitten oli tämmöisiä kirjavempia. Tämä on Culloden More, jota oli kauheasti odotettu ja toivottu. Tämähän on kyllä ihana väri. Ja monia muita. Sepia ja Morning Cloakia. Ja täällä oli Dame Agatha. Näitä on nyt paljon kaikkia värejä. Freedom and Whiskey. Niin nyt on sitä hyvin saatavilla. Sitten on myös tuota Fingerin vahvuista versiota. Tästä nyt muutama väri. Nämäkin on nyt aika samoja kaikki, koska mä nyt tykkään. Tää on tää mun paletti nyt, mutta jos tästä tykkää, niin tämmöstä on nyt tarjolla. Ui! En mä nyt saanut näitä kaikkia nätisti tähän. Saan. Täällä on Sepia, Woods. Se näyttää nyt kauhean tummalta tossa, mutta kyllä se on vihreä. Ja sitten on Nightingale, Debussy ja Living Like Robin Hood. Nää on aivan ihania. Tosi kivat. Ja näistä löytyisi monia just semmosia yhdistelmiä, että voisi käyttää esimerkiksi siihen Veera Välimäen. Siinä Raidat-kirjassa on se Helene-paita, niin kesäpaidaksi näitä kun siinä on ohjeessakin tämmönen tweed-lanka, niin johonkin semmoiseen tai kesähuiviin, johonkin ihanaan ohueen kodikkaaseen huiviin tai muistoneuletakissakinhan on, Veera Jussilan muistoneuletakissa on tämmönen tweed-lanka alun perin. Nää oli Woods ja Sepia. Tuossa näkyy muuten Debussy ja Sepian ero. Niin. Oi, ja sit mun pitää kyllä sanoa, että mä tilasin, koska oli niin upeaa. Se ei ole vielä tullut, mutta odotan pakettia saapuvaksi tweed-langoista tykkääville. Niin, mä tilasin semmoista, missä on merinoa ja sitten siellä on neonvärisiä tweed-nyppyjä. Mä ajattelin, että mä värjään näitä mun neutraaleja mustaa, tosi tummia morning cloakia ja miltä näyttäisi tää neonvärien kanssa. Tää. Mä ootan sitä ihan hirveesti. Semmosta on tulossa. Sitten tuli päivitys kehruukuituja. Mä tein kotimaisista tummista villoista vähän sen muutaman värin. Mä näytän. Tämä on Sphinx. Tämä on Hitchcock. Vähän tuli tosi tämmösiä kans metsäisiä ja sitten vähän tommosia kohtalokkaita sävyjä. Sitten tämän nimesin,
tämän biisin mukaan, koska mulla siis alkoi näitä huuhdellessa soida tämä kappale päässä ihan spontaanisti. En kuunnellut sitä tai mitään muutakaan. Tämä on Song Instead of a Kiss, Alana Milesin kappale. Hauskasti nyt heijastuu tuo, niin että näkyy, että se on tosiaan harmaahan se värjätty, vaikka tämä oikeasti näyttää tässä niin kuin mulle vaan pelkästään semmoiselle vähän violetille. Ja harmaa violettihan se on, ja sitten on ruskeita ja mustia. Ja tosi ihana tämmönen tunnelmallinen. Ja sitten oli vielä There's Something in the Forest. Musta niin ihana nimetä näitä tämmösiä, mitkä on niinku jostain biiseistä jotain pätkiä, koska sitä on rupeaa soimaan päässä hyviä kappaleita. Nämä on hauskoja vekkuleita melodioita. Tää on ihan, täällä oli niin kuin sekä kirkasta tämmöstä vähän niin kuin neon sävyistä vihreää, toki sit kun se on tumman harmaa sen värjätty, niin se tolleen murtaa sen ihanasti. Ja sitten on minttuista, ja sitten on erilaisia ruskeita ja vähän semmosia niin kuin, vähän semmosia violetin sävyjä myös tuolla joukossa. Ja vähän kellettävämmän ruskeita. Erilaisia. Tää on ihana. Tosi ihana. En tiedä, miten mä malttaisin olla itse kehräämättä nämä kaikki. Mun aina tekisi mieli kokeilla. Mutta mulla on vähän nyt rukilla ruuhkaa. Näytän nämä kaksi nyt esimerkkiä. Siellä on muitakin, mutta on näitä vaaleampiakin sit kotimaisia villoja. Ja sitten toki on esimerkiksi Superuas Merinoa. On kans aika paljon niin kun sitä ihan 100%. Ja jotain niin kuin nailon merino kuitua on myös. Tää on Bees and Bananas. Sitten tässä on Wonder Still Exist. Nää on kans kotimaista. Nää on vaaleeseen pohjaan värjätty. Ja vaaleeseen kuituun. Ihania. Mä nyt saan näytettyä, kun käsi on tiellä. Sitten nyt päivitin verkkokauppaan ihan just merinolinen singleä, eli kevään nämä niin kuin pellava sekoitelankojen täydennykset on nyt aloitettu tällä erällä, ja myöhemmin on tulossa vielä siihenkin uutta ja jännittävää. No, kuitenkin vähän tuon linne perhe lisääntyy tässä sitten, kun ehdin ne värjätä. Mutta nyt aloitin tällä, missä on 90% merinoa ja 10% pellavaa. Tää on tosiaan sinkku. Ja fingering vahvuinen. Tässä on 366 metriä 100 grammassa. Aivan ihana kesäpaitoihin ja huiveihin. Kesäisiin semmosia ohkaisia johonkin takkeihin. Niin, tosi hyvä. Ihana neuloa ja mukava pinta tulee. Tässä on nyt niin vaalea sävy, että tässä en näe, mutta siellähän on semmoisia pellava kuituja. Näytänpä tumman kaveriksi, niin sitten siinä näkyy. Ja nuo pellava kuiduthan ei värjäänny, koska ne on kasvikuituja. Ja mä värjään semmoisia, mikä tarttuu vaan näihin eläinkuituihin. Niin, tässä on Dame Agatha ja sitten on Moonlight Shadow. Täällä on muun muassa Dawn ja Morning Clock. Ei kun hetkinen, tämä on Woods. Mä nappasin tosta toisen. Mä nappasin katsoa, miten se näyttää noin vihreältä, mutta ei se näytä kyllä. Nämä on kaikki aika nyt, ei näytä vihreiltä. Nyt näyttää vihreiltä. Elikkä Woods ja Dawn, ja täällä oli Morning Clock. Ja seepia. Eli tämä on vain tumma. Tämä on vähän semmoinen lämmin kuitenkin musta, että ainahan ne vähän johonkin taittaa, kun käsi värjää mustaan. Ne. Ja sitten täällä on tämmösiä. Freedom and Whiskey. Ja Waiting for Henry. Literary Society. Ja sitten täällä on, tätä nyt ei ehkä taida olla enää juurikaan jäljellä, mutta
pärjäsin Pride and Prejudice-väriä myös tähän pellavalonkoon. Tää on ollut nyt suosittu, että täytyy varmaan värjätä uutta, johka kerkeä, niin uusi erä tätä. Koska tää oli niin söpö, niin mun oli pakko tähän. Mistä päästäänkin toki nyt noihin? Eli mä oon aloittanut värjäämään kirjajoulukalenterin värejä isoihin vyyhteihin. Päätin tehdä niitä lähinnä BFL-sokkiin ja Kid Mohair-silkkiin. Mutta niin kuin huomaa, niin olen nyt kokeillut tuota tuohon Merinolinen Singlen pohjaan. Koska jotkut värit vaan kuuluu vähän sinne sun tänne pohjiin. Näytänpä nyt tämän värin, joka oli nyt tuossa Merinolinen Singlessä, niin tässä on BFL-sokkia ja Kid Mohair-silkkiä. Tää on aika erilainen toki Kid Mohairissa, mutta siis kattokaa nyt miten taiteellisen näköinen tää on. Tämän kaveriksi voisi valita jonkun yksivärisenkin. Jaha, tämä on meidän Elli, älä pudota minua. Bonsai Pelargoniaa. Hei. Tosi taiteellisen näköinen tosiaan tämä, että tähän voisi käydä joku yksivärinen. Vaikka joku... voisi ottaa joku vaaleanliilan. Joku harmaan. Peiken. Ja laittaa tämän kaveriksi. Niin tulisi ihan upea. Niin kuin vaikka tämmönen No Frills tai lento tai... Tai joku... Mihin nyt tarvii mohairin kaveriksi, vaikka se halausneulittakin. Olisi aivan ihan. Tai sitten tietysti näitä voi yhteen neulaa, niin saa vielä maksimoitua näitä värejä. Tämä on tosiaan Pride and Prejudice. Tämähän on siis toi Jane Austenin Ylpeys ja ennakkoluulo, meille tutumpi. Ehkä. Niin siitä tämä. Ja siihen värjäsin tosiaan Merinolinen Singleä ja sitten värjäsin myös Bukle-DK:hon tätä. Koska kattokaa nyt. En kestä. Tää on niin... Oho, miten söpöä. Ja jotenkin yhtä aikaa niin kuin hirveän uskottavaa. Niin kuin katuuskottavaa ja söpöä yhtä aikaa. Mahtava. Voisi toki käyttää näitäkin yhteen, niin saisi tehtyä. Vaikka sen Sunday Love-paiden. Yks niin? Sitten toisena värinä mulla on Matilda. Roald Dahlin Matilda. Matilda on ihana. Lukee paljon ja elää omaa elämäänsä. Hänen aikuisensa eivät aina ymmärrä häntä. Tässä on tämmöstä vaaleanpunasta ja tämmöstä söpövaaleanpunasta ja sitten on tommosia sinisiltä ne näyttää, ne on tommosia siniharmaita ja sitten ruskeaa. Tällainen on Matilda. Sitten mulla on tämä. Nämä ovat Little Woman, eli Pikkunaisia. Louisa May Alcottin kirja. Ja täällä on nyt, näyttää ehkä vähän tossa mulle ainakin, niin vähän ehkä niinku, että nämä on pikkusen hempeämmät sävyt kuin mitä tossa, että ne on vähän räimäkän näköisiä. Mutta tämmösiä. Tässä on niin kuin monta väriä laitettu yhteen. Siinä on vähän niin kuin jokaiselle sisarukselle omaa väriänsä yritetty laittaa ja kuitenkin niin, että ne sointuisivat yhteen. Ja sitten on Virginia Woolfin To the Lighthouse, eli majakka. Yleensä Virginia Woolfilta valitaan varmaan Mrs. Dalloway ja on tehnytkin myös siitäkin, mutta tai sitten puhutaan omasta huoneesta, mutta mun mielestä tämä majakka on hieno teos.
kannattaa siihen perehtyä. Täällä on vähän tämmösiä oranssimpia ja sitten on keltaisempia kohtia, tämmösiä niinku majakan valokeilaa myrskyisessä yössä. Täällä on niinku vihertäviä sinivihreitä sävyjä. Täällä tulee tähän, niin tästä tuli aivan upea. Mielestäni tuo onnistui niin kuin tämä mohair tosi hyvin, koska mä pelkäsin mohairia kun värjää, niin sehän on, kun se on tämmönen höttö. Niin jos siihen yrittää saada monia eri kerroksia väriä, niin voitte niin kuin kuvitella, että se väri vaan painuu sen hötön läpi monesti. Niin mä pelkäsin kauheasti, että tässäkin käy vaan niin, että tulee vaan tämmönen niin kuin tumma mössö. Mut ei, mä sain sieltä erottua nämä eri värit. Mä oon ylpeä, tyytyväinen siihen miltä se näyttää. Yes, eli tämä on neljäs väri. Aion tehdä myös ne muut 12. Kuvittelen ainakin tekeväni ne kaikki, mutta katsotaan milloin mä kerkeen. Ja tietysti, jos et vielä tiennyt, niin aion tehdä myös tänä vuonna kirjajoulukalenteri. Mä luulen, että mulla on ehkä teema jo mielessä. Siihenhän tulee 12 minivyyhtiä, eli niin kuin joka toiselle päivälle avattavaa, ja se on ihan teen tarkoituksella vähän tällaisia. Mä oon ajatellut, että joulukalenterit on usein aika hintavia, niin 12 kappaletta ei ole ihan niin hintava kuin 24 kappaletta. Ja sitten myös se, että saa panostaa kunnolla niihin 12 väriin, mitkä valitsen. Niin, mutta kirjateemainen, ja mulla on idea, mitä kirjoja mä otan siihen. Nämä oli nyt klassikokirjoja, ja näissä ei ollut kotimaisia klassikoita, että katsotaan sitten, mitä teemoja tulee seuraavaan. Kerron kyllä sen ennen kuin se kirjakalenteri tulee myyntiin tai mikään mukaan joulukalenteri, että kerron niistä sitten. Mutta olen jo suunnitellut asiaa. Ei tämä vieläkään lopu tähän. Joitakin vuosia sitten tehtiin kässäkirstuja, siitä on yli vuosi, toista vuotta nyt, kun on tehty tämmöisiä satuklassikoita. Ja silloin Ronja Hakalehto suunnitteli tämmöiset ihanat ruusunen sukat kässäkirstuun. Ja hänellä oli tällaiset värit. Ja nyt Ronja on julkaisemassa, tai ehkä mahdollisesti jo ehtinyt julkaista, tämän sukkaohjeen Ravelryyn muuten yksittäin ostettavaksi. Ja minä olen värjännyt näitä värejä, koska nämä on aivan ihanat. Näistä tuli tosi hyvät. Ronja antoi ihanat ohjeet siihen, minkälaiset värit hän haluaa tuohon sukkaohjeeseen tätä kirstua varten. Ja näistä tuli mun mielestä tosi ihanat. Tää on tämmönen vähän vaihtelevan värinen, mutta melko tasasävyinen punertava ruskee. Tämä on väri Thorns. Ja tämä on väri Sleeping Beauty. Ja tähän sain ohjeet, että pitää olla henteä vaaleanpunasta ja beigen sävyjä ja sitten kuitenkin niinku vaalea vyyhti. Ja tämähän on ihan selvästi sellainen. Ja tää on hieno. Näitä voi ostaa settinä, jos haluaa tehdä vaikka nämä sukat. Siitähän saa varmaan kaksikin paria näitä sukkia, että kontrastit vaan sitten toisinpäin nuo värit tai muuta. Tai sitten niitä voi ostaa erikseen, jos haluaa vaikka vaan tätä tummaa ja tehdä siitä painollisen tai tätä vaaleaa. Niin, voi hankkia niitä erikseenkin myös. Mutta niitä löytyy sekä settinä että erikseen. Sitten niin kun kuvasta on nyt näkynyt, niin olen tehnyt neonvärejä. Mullahan on ollut tämmösiä minisettejä. Nää on niin kuin joulukalentereista jäänyt. Niin olen tehnyt niistä minisettejä. Ja näitä löytyy verkkokaupasta vielä muutama jäljellä, jos haluaa vappuun oikein neonvärisen minisetin.
Mutta näitä saa nyt yksittäin, kaikkia näitä neonvärejä. Nyt on vappuun neon sävyjä. Ne ovat täällä. Katsotaan, mites nämä... Tadää! Oi, miten iloisia ja ihania! Ei kyllä yhtään mun värejä, mutta siis niin kuin neonvärit on varmaan sellaiset, ettei ne tarvitse olla, koska ne on niin räimäköitä, että ne kyllä pitää huolen jotenkin itsestään. Mahtavia! Täällä on Bonnie. Ja tämä oli nyt niin, että mä oon aikaisemminkin värjännyt Bonnie-väriä jo isoon vyyhtiin. Mutta tästä tuli enempi nyt alkuperäisen värinen. Niin kuin katsotte, niin se on tuon lähemmäs tuota alkuperäistä. Se aikaisempi Bonnie oli hyvin tämmönen vaalea. Että ne nyt varmaan vähän vaihtelee erien mukaan. Ja nyt se, joka on tällä hetkellä verkkokaupassa, niin se on nyt tätä vähän tummempaa. Mulla on yksi pyyhti tuota vaaleampaa, mutta katsotaan sitten, että mä en laita sitä yhtä aikaa, ettei ne sekoitu. Jos joku nimenomaan sen haluaa, niin saa kysyä sitä erikseen. Mutta tää on Bonnie. Tuo oranssi, neon oranssi on Better Safe. Ja sitä värjäsin myös DK-vahvusena, koska tämä oranssi on meidän esikoisen lemppariväri. Joten lupasin hänelle neuloa villatakin tästä väristä ja hän oli aivan ihanaa äiti. Niin minä olen jemmannut tätä itselleni nyt ja aion tehdä villatakin. Se luultavasti päätyy aika pian puikoille, koska nyt keväällä huvittaa väriä, neulaa neonväriä. Niin saa nyt tätä hänelle. Sitten tässä on neonkeltainen, joka on Here Comes the Sun. Ja sitäkin tein muuten muihinkin pohjiin. Niin kuin huomasitte, niin tätä Bonnia oli myös tässä bukleessa. Se on nyt tätä vaaleampaa versiota. Ja sitä löytyy myös muutama vyyhti mun mielestä mohairina. Vielä jäljellä ja sitten on tätä vähän vaaleampaa versiota. Ja sitten nyt tätä Here Comes the Sun väriä värjäsin myös bukleehen ja mohairiin. No se erityisesti tässä merinossa niin näkyy, että se on niin kirkas ja tommonen tämä väri, että siitä vähän kuultaa toi valkoinenkin niinku aavistuksen jossain, niin se on tehty niin tommonen. Mut kyllä, no ehkä vähän tässäkin, mutta se niinku on hyvin keltainen, mutta se on kuitenkin vähän hempeä. Oh. Voiko neonväristä, joka näyttää tolta tuossa kamerassa, sanoa, että se on hempeä? Mutta nyt on ainakin räimäköitä värejä. Sitten tyhmästi, mutta koska olin nimennyt sen niin ja se on hyvä nimi tälle. Kuitenkin vaikka nyt toukokuuta kohti se tuntuu hölmölle. Mutta tämä on Hope It's Not the Grinch. Ja se on nyt tämä neon vihreä. Ja sitten... tämä tämmönen vähän neon turkoosi, niin tämä on To Be Free. Ja nyt on näitä siis saatavilla. Voi tehdä sateenkaaren väristä. Olisi kyllä hauska toisaalta tehdä, siis en tiedä kyllä, olisinko niin rohkea, mutta olisi ihan tosi hauska tehdä niin, että neulois näitä niin kuin kaksi säijettä. Ensin tätä, sitten säijettä tätä ja säijettä tätä, sitten kaksi säijettä tätä, sitten säijettä tätä ja säijettä tätä. Tiedättekö? Teki semmoisen neon sateenkaarifeidin. Oi ei, miten nämä ihanat, kun ne on niin kirkkaat. Niin tämmösiä on nyt vapun kunniaksi verkkokaupassa. Ja ihan mahdottomasti kaikkea. Mä vielä haluan lopuksi kiittää, että katsoit tänne asti. Mä haluan kiittää kaikkia, jotka osallistui kässämessuille netissä. Haluan kiittää kaikkia, jotka osallistui neulemaratoniin. Ja kaikkia, jotka tuli tänne Kokkolan sit-ännit-tapahtumaan, mikä oli viime viikonloppuna. Mahtavaa, että voi järjestää täälläkin jotain ja ihmiset tulee paikalle. Se on jotenkin
tosi, tosi ihanaa. Ja tuota, semmosista, kesällä ei ole ihan hirveästi tapahtunut, folkkia villaa tulee, sinne mä oon ainakin tulossa. Ja katsotaan, mitä tässä vielä keksitään. Olen järjestämässä pientä neulemaratonia ja siitä tulee lisätietoa. Ja sitten aion tosiaan värjätä nyt näitä kevät pellavaisia lankoja ja sitten aloitan uuden semmosen vähän niin kuin värisarjan, jos niin voi sanoa. Semmosen, että mä oon Instagramissa kysynyt ja sinne saa käydä vielä yhteen postaukseen laittamassa semmosia niin kuin lauantain toivottuja värejä. Ja se tarkoittaa sitä, että voi pyytää semmoista niin kuin, tosi tarkkaa väritoivetta, joka ei oikeastaan ole kuitenkaan väri. Eli siis tämä lähti siitä, että yhdessä semmoisessa semmoisella kirjatube-kanavalla yksi kysyy usein semmoisia, niin kuin, että saa pyytää tarkkoja kirjasuosituksia, niin siellä voi olla vaikka, että suosittele kirjaa koti-ikävästä kärsivälle vaihto-oppilalle tai johonkin niin kuin hyvin semmoiseen tarkkaan hetkeen, niin kuin, että pikkuveli on syönyt kaikki karkit tai jotain muuta. Ja sitten hän suosittelee kirjaa, joka sopisi siihen kyseiseen hetkeen. Ja se voi olla tosi pikkutarkka yksityiskohtainen juttu. Tai niin mä kysyin semmosia, että vähän niin kuin, että tee väri hetkeen jollain jotakin tai siihen kun, tai niin kuin, kun haluan tätä. Teillä oli tosi ihania nyt jo, mitä sinne on tullut toiveita, joten minä rupean ottamaan sieltä 3-5 ehkä kerrallaan. Vaihdan vähän eri lankapohjia. Joskus voi olla merinosokkia, joskus voi olla vaikka PFL-sokkia. Joskus voi ottaa jotain ihan eri niin kuin, mä pidätän oikeuden valita ihan mitä vaan, että välillä voi olla vaikka kotimaista villaa tai ihan mitä vaan se lankapohja, että ne vaihtelee. Ja sitten se väri tulee olemaan semmoinen, että mä teen sitä vaan sen erän. Ja sitten se on, että se on sen tietyn toiveen mukaan värjätty ja se on vaan se myynnissä. Ja sitten mä otan seuraavat lauantain toivotut seuraavaan kertaan. Että ne ei todennäköisesti tule toistumaan ainakaan ihan samanlaisena, mutta tää on mulle vähän semmoinen, että mä saan enempi tehdä, niin kuin ottaa teitä mukaan siihen värjäysprosessiin. Ja sitten mä niin kuin myös saan vähän testailla ja käyttää semmoista niin kuin leikkiä niillä väreillä enempi ja vähän tutkia niitä värejä siinä tehdessä. Niin, sillä idealla ajattelin, että näitä tuun tekemään, niin sitä ajattelin kokeilla seuraavaksi. Ja niitä tulee sitten myyntiin, kun saan ne tehtyä. Jos jaksan, niin kuvaan niistä jotain videoa, mutta ajattelin, että teen sen vähän helpommalla, kun mullahan on ollut se Try Dye Me, josta mä värjään jostain teidän ottamasta valokuvasta. Ja se on ollut aina tosi hauska tehdä. Mä oon niin kuin kaksi niitä ehtinyt vasta tehdä, mutta se on iso prosessi, koska mä kuvaan koko värjäysprosessin siinä ja kaikki mun ajatukset ja kaikkia teen tänne niitä videoita. Niin mä ajattelin, että tämä on nyt sitten semmonen kuitenkin nämä lauantain toivotut vähän semmonen helpompi, että mä voisin tehdä niitä vaikka joka kuukausi tai ainakin joka toinen kuukausi, niin kuin aina valita sieltä muutaman ja pyydän niitä aina välillä uusia. Mutta jos heti tulee mieleen joku semmoinen, että tämmöiseen tiettyyn tilanteeseen tai tiettyyn juttuun tai asiaan, niin tai väri, joka sopii johonkin tiettyyn, niin saa käydä toivomassa sinne. Siellä on postaus on siellä, minne voi käydä kirjoittamassa ainakin koska vaan. Ja itse asiassa taisin laittaa sen ehkä profiilin kohokohtiin sen, missä on semmoinen kysymyslauta, jos haluat sinne myös niin, että kukaan muu ei näe, niin sinne pystyy laittamaan. Jes, nyt mä oon puhunut niin kauan, että mä en tiedä edes kuinka kauan, ja tästä tulee ihan hirveetä editoida. Palataan asiaan taas myöhemmin, toivottavasti viihdyit. Kiva, nähdään taas. Moikka! Thank you.
Moikka! Ei! Näin me kokeilemme pälätystä. Yes, sir.